on totuus. Sinä olet seurannut sitä nasaretilaista. Ja olethan itsekin galilealainen, sen kuulee puheestasikin. Minä en käsitä, mitä puhut. En voi käsittää! Minä en tunne sitä miestä. Siis ketä et tunne? Minä tulin vain tulen ääreen lämmittelemään. Sinun on paras sanoa jotain. Oletko sinä Messias, ylistetyn Jumalan poika? Oletko Jumalan poika? Olen! Ja te saatte nähdä ihmisen pojan istuvan voiman oikealla puolella ja kuinka hän kulkee taivaan pilvien keskellä. Mitä todisteita me enää kaipaisimme? Kuulitte itse, hän herjaa Jumalaa. Nyt me olemme kuulleet sen hänen omasta suustaan. Te toitte tämän miehen luokseni ja sanoitte, että hän on häirikkö ja harhojen vallassa. Olen teidän läsnä ollessanne kysellyt ja kuunnellut, enkä havaitse hänen suunnistuneen mihinkään, mistä te häntä syytätte. Ei mihinkään tekoon, mistä seuraisi kuolemantuomio. Kuten tiedätte, minulla on tapana pääsiäisen aikaan vapauttaa yksi vanki. No ei nasaretilaista! Naulit sen ristiille! Katsokaa, ihmistä. Ristiin naulitse! Ristillä! Naulitse ristiin! Sano nyt viimein, mistä sinä olet lähtöisin? Etkö tiedä, että minulla on valta joko